Uudessa Lux-näytössä on kokonaan uusi käyttöliittymä. Ja tässä oikealla on meidän Clevertouchin perinteinen näyttöliittymä, eli tämä menevissä kotinäkymässä meillä on nuolet tässä vasemmassa reunassa ja täällä oikeassa reunassa. Ja täältä me päästiin sitten aina käsiksi näihin sovelluksiin, mitä meillä siellä laitteessa on. Lux-käyttöliittymässä sama sovellukset kohta löytyy, kun pyyhkästään vaan keskeltä näyttöä ylöspäin. Ja täältä me saadaan sitten kaikki sovellukset, mitä meillä on täällä näytössä käytössä. Ja me voidaan tämä uusi käyttöliittymä myös vaihtaa halutessa perinteiseen käyttöliittymään. Ja se tapahtuu asetuksista, eli mennään tänne sovelluksiin, pyyhkästään auki, otetaan sieltä asetukset ja mennään käyttäjäasetuksiin. Käyttäjäasetusten alta valitaan oletuskotisovellus ja otetaan tämä Lux-käyttöliittymä ja laitetaan se tänne oppilaitosversioon ja klikataan OK. Nyt nämä molemmat mallit näyttävät aivan samalta, eli tämä Lux-malli toimii kuin Lux-näyttö, mutta kuitenkin se näyttää samalta perinteiseltä käyttöjärjestelmältä. Takaisin vaihtaminen tapahtuu samalla tavalla, eli mennään asetuksiin. Tällä kertaa valitaan nuoli, otetaan sieltä sovellukset ja asetukset ja mennään taas käyttäjäasetuksiin ja käyttäjäasetusten alta vaihdetaan tämä oppilaitosnäkymä Lux-näkymäksi ja nyt sitten meillä on taas käytössä tämä uusi malli, mistä sovellukset löytyy täältä alhaalta niin pyyhkäisemällä.